Matkahuolto toi tämmösen purkin tuossa loppuviikosta ja nyt oli sitten aikaa käydä vähän testaamassa, että tekeekö tällä mitään. Eli tää on tosiaan Oulun työstökeskuksen Arma CT200 äänenvaimen. Tää on vähän tämmönen sikaa säkissä hankinta, koska aika vähän näistä oli mitään niinku käyttäjäkokemuksia netistä saatavilla, mutta tässä niinku statsit oli sen verran houkuttelevat, että pakkohan se oli sitten ottaa testiin. Ja tässä mitä nyt 10 laukausta ehdin ampua, niin on kyllä erittäin iloisesti yllättynyt, miten hyvästä vaimentimesta tässä on ilmeisesti kyse. Oli hirveän pitkään joudun miettimään, että mikähän se on sen oikea vaimen, niin näihin minun tarpeisiin, eli mähän harrastan tätä rataa mutta melko aktiivisesti ja lisäksi sitten metsästän paljon ja oli sitten vähän mietinnän paikka, että mikä se vaimen niin sitten olisi. Mä olin jo tehnyt ostopäätöksen Aseutran Radienista. Pääsin sitä testaamaan tuossa, oliko se nyt alkukesää. Ja tykkäsin todella paljon. Mutta sitten siinä on ehkä niinku se ongelma minulle. Se, että se on ehkä liikaa puhtaasti metsästyskäyttöön suunniteltu vaimen. Eli sehän on niinku alumiini ja se on helvetin kevyt niin isoksi vaimentimeksi. Ja sitten kun se on alumiini ja ne laipat siellä, niin sehän ei sitten tämmöistä radalla ryskemistä niin hyvin kestä. Ja sitten ihan sattumalta tuli nämä Oulun työstökeskuksen vaimentimet kuvioihin. Näissä on se etu ehkä Radienin, että ne on sisällä ne laipat, ne on rosteri ja kestää huomattavasti paremmin ratarynkytystä eikä ala sulaamaan. Tää on 214 milliä tämä vaimentimen kokonaispituus ja lisää pituutta aseeseen tää tuo ainoastaan 99 milliä. Ja se on ehkä itellä merkkasi aika paljon se, että se ei kuitenkaan niinku hirveästi sitä lisää pituutta saisi tuoda, koska tässä on tää tikan piippu on 24-tuumainen. Eli tää on aika keihäs jo valmiiksi, niin mitään semmoista 15 sentin lisää pituutta ei kyllä niinku perse kestä. Enkä sitten taas halunnut lähteä sille tielle, että alan lyhentämään kiväärin piippua, koska se on ehkä tässä kaliberissa, eli tää on 6,5 Creedmoor, niin kaikki nopeus mitä vaan saa irti, niin se on jes. Mutta ei se tosiaan, ja jos tää TAC A1 on tuttu ase, niin ihan tietää, että se tulee suujarrun kanssa, joka on sinänsä ihan loistava keksintö. Ja oli kyllä hyvä kampe, että se vei rekyyliä tosi paljon. Mutta sitten se äänihän siinä oli sitten aivan järkyttävää, että tälleen katoksessa ammuttaessa niin oli ei meinannut pelkät korvatulupat riittää, että kyllä se mökä oli
aika huumaava. Ja sitten viime syksynä ammuin kokonaisuudessa vissiin 1 laukauksen metällä. Ja sen vähän silleen niin kuin metän sisältä, niin tiesinpähän ampuneeni. Ja kyllähän siinä sen päätöksen tein, että pakko tähän saada äänenvaimen. Niin, tälleen 10 laukauksen jälkeen, tietysti otanta aika pieni olematon, mutta voin kyllä sanoa, että niin kuin en huomaa mitään eroa rekyylissä. Olpa sitten niin kuin suujarru tai sitten tämä vaimen. Eli ainakin siinä mielessä tämä on niin kuin vörtti. Ja sitten tosiaan se äänenvaimennus. Se oli, en muista sanoinko jo, mutta näissä Armasen vaimentimissa niin se vaimennusteho on 26, eli se 34 desibeliin. Esimerkiksi tämän T200 mallin tarkkaa vaimennustehoa, niin en tiedä, se ei mainittu. Mutta tälleen niinku testin perusteella niin vaimennusteho on oikein hyvä. En muista mainihinko vielä sitäkään, että tämä on 395 grammaa tai yli. Sitäkään ei siellä nettisivulla ollut tarkkaan mainittu. Se oli vaan niinku siitä ylöspäin, eli tämä on varmaan vähän painavampi vaimen. Niin. Mutta ei se tälle rataa käytössä silleen mitään väliä. Metästyskäytössä ehkä sitten enemmän tuommoiset asiat niinku nousee pintaan, mutta kun on hyvä kiväärireppu, niin ei sillä ole mitään merkitystä. En mä tiedä. Ei nyt oikein muuta osaa tästä vielä sanoa, mutta tosi niin kuin positiiviset ensivaikutelmat tää antoi. Kiitos, jos jaksoit katsoa tämän loppuun.